You know my name. Yeah, girl, I'm talking to you. Joo, kausi oli kokonaisuudessaan ihan hyvä, että huhti-toukokuun saatiin hyvää treeniä alle ennen Hangtownia ja sitten tuli se valitettava kaatuminen 1,5 viikkoa ennen Hangtownia, missä Solisluu lähti pois sijoiltaan ja se otti mut pyörän päältä pois 5 viikoksi ja oikeastaan sitten vielä kun mentiin sitten jo kauden viidenteen kisaan, mikä oli mulle ensimmäinen Budds Creekissä, niin en saanut kättä nostettu hartiatason yläpuolelle. Menin sinne vaan ihan sillä asenteella, että mennään tutustumaan siihen toimintaan ja oppimaan. Ja sitä tehtiin siis se 3 kisaa ja sitten 4. kisassa Washougalissa mä ajoin itteni erään, mihin mä olin tyytyväinen, että siellä rupesi ajo kulkemaan hyvin ja mä olin siihen tyytyväinen siihen työhön, mitä me oltiin saatu siihen edellisellä väliviikolla tehtyä. Ja sitten mä ajoin kaikissa muissa loppukauden kisoissa sitten eriin, paitsi Unadillassa, että se Unadilla oli vähän omaa töpeksimistä, mutta muuten on ihan tyytyväinen. Ja Spring Creek Millville, niin se oli ihan jo hyvä ajo ja kaikkea. Et siellä tuli valitettavasti molemmissa erissä kaaduin lähtökasaan, mutta muuten on niinku oikein tyytyväinen niihin ajoihin. Muissa kisoissa oli ehkä vähän vaikeuksia siis sen kisavauhdin ja kisaintensiteetin kanssa, mutta siellä mä pääsin ihan hyvin siihen mukaan sit niiden starttikasojen jälkeen. Treenaaminen Etelä-Kaliforniassahan on tosi niinku hyvä ja se on, ei treenaaminen ikinä ole helppoa, mutta se on siellä tehty tavallaan mahdollisimman helppoa. Et radat on lähellä ja siellä on paljon kovia kuskeja paikalla ja ne on hyväkuntoisia, ne on turvallisia. Ei tarvitse kuluttaa pitkiä autoja siihen autossa istumiseen ja se ei syö sun energiaa siltä muut treenaamiselta. Sitten keli on aina hyvä, niin ei tarvitse tavallaan motivoida itseäsi siihen kurasrämpimiseen. Et totta kai sitäkin on joskus pakko tehdä, jos se keli on semmoinen, mutta siellä kun sitä harvemmin on, niin se pysyy pidempään mielekkäänä. Sitten totta kai omat vaikeudet tuo siihen se kuumuus, vaikka se on hienoa, että on lämmin ja kuuma, mutta sitten kun on pitkään kuumuus, niin se syö aika kovin oikeasti sulta voimavaroja. Ja sitten se, että kisoihin lennetään monesti jo torstaina ja 1 tai 2 välilaskulla ja sitten sä tuut sunnuntai-illalla myöhään takas kotiin, niin ne on aika pitkiä viikkoja mitä siellä painetaan, mutta kaiken kaikkiaan niin on se nyt tosi hienoa. Kisaviikonloput on silleen tosi intensiivisiä, että ensin lennetään torstai-päivä paikalle, jos ei kisa nyt ole ihan jossain lähellä, niin lennetään torstai paikalle ja ollaan yleensä torstai-perjantai välisellä yöllä hotellilla ja perjantai-aamusta mennään heti radalle ja mä pyrkisin kävelemään pari kertaa sen radan vähintään ympäri ja monessa paikkaa on perjantaina niin sanottu amatööripäivä, missä pääsin eritasoiset amatöörit ajamaan ja koitin katsoa niiden ajoa, niin näki vähän miten se rata toimii ja sitten mentiin hotellille perjantain päätteeksi ja lauantai-aamu piti aina olla 7 rekalla ja 7.45 oli ajajakokous ja siitä riippuen, että oli A- vai B-harjoitusryhmässä, niin joko 8.30 tai 8.50 treeneihin ja treenit on tosiaan sen 2 kierrosta, minkä jälkeen sulla on 4 kierrosta aikaa jo ja siinä sitten on ensimmäinen harjoitus kautta aikaa ja veto ja
Sitten seuraava harjoituskautta aika ja veto on se nyt 15 minuuttia, mitä siis tulee 5-6 kierrosta vähän radasta riippuen. Ja sitten on ihan normaalisti kaksi kisaerää. Live-televisiointi tänä vuonna teki sen, että se eka ja toka erän välinen tauko oli meillä alle tunnin, että se oli tosi tiukalla aikataululla. Mutta se oli ihan ok ja siihen piti vaan tottua. Ja alkuun varsinkin se harjoitushomma oli tosi vaikea ja B-ryhmässä kun pääsi ensin ajaa harjoituksiin, niin oli tosi paljon totta kai niitä hitaita, mutta sitten oli vähän ehkä rennompi fiilis ja pääsin rauhassa totuttautumaan niihin ratoihin, mutta sitten kun mä pääsin ekaa kertaa Red Buddies A-ryhmään ja piti tavallaan jo ekalla kierroksella sitten täräyttää kaikki hyppyrit yli ja Villopoto ja Stuartti pyöri ympärillä, niin se oli itsellä aikamoinen shokki, että se Red Buddy meni vähän niin kuin sen takia ehkä mä hiukan liikaa varosin ja kattelin ja jännitin siinä treeneissä, että sit mut pudotettiin takas B-ryhmään yhden kisan ajaksi, sitten mä pääsin takas A-ryhmään, että sen jälkeen se A-ryhmä tuntui sitten itselle itse asiassa helpommalta, että pääsi näkemään miten ne muut ajaa ja vähän koittaa roikkua siinä vauhdissa. No tiimin kanssa hommat toimis kaiken kaikkiaan ihan hyvin, että meitä oli 2 ison luokan kuskia, minä ja sitten Evgeni Mihailov ja sitten meitä oli joko 1 tai 2 pikkuluokan kuskia hiukan riippuen, että missä oltiin. Ja kaikki meni oikein mallikkaasti. Mulla oli itsellä ihan hyvä kisamekaanikko ja ilmapiiri tiimissä oli lepposa ja sitä kautta se oli ihan mukavaa ja meillä oli ihan hyvä henki koko kauden läpi siellä. Ja tultiin kaikki toimeen hyvin ja edelleen itse asiassa olen nyt Suomeen tulen jälkeenkin niin ollut ainakin vielä toistaiseksi yhteydessä Evgeni ja sen taustajoukkoihin, että ollut ihan kiva juttu. No alkuun kun kauteen lähdettiin, niin tavoite oli totta kai päästä eriin mukaan ja sit mahdollisesti loppukautena pisteelle. Ja se eriin pääseminen oli vaikea, niin kuin mä sen tiesin ja mä olin tyytyväinen, että mä rupesin niihin eriin pääsemään ja se koko ajan helpottui loppukautta kohden. Ja se pisteelle pääseminenkin oli lähellä, että mä olin Salt Lakeissa ekas eräs 2.4, se olisi vaatinut vähän paremman kokonaisuuden, että vähän paremman startin ja vähän paremman ajon, mutta puhutaan tosi pienistä asioista, että ne erot sit 20 ja 27 välillä, niin ne oli tosi pieniä useasti ja se olisi ollut tietysti siisti juttu saada niitä pisteitä ja näin päin pois, mutta ei se sitten tuohon 24 vai 20 jossain erässä, niin se ei mun maailmaa kuitenkaan sit loppupeleissä hetkauta. Joo, tosiaan nyt olisi tarkoitus loppukausi olla Suomessa ja edelleen jatkaa kovaa treenaamista ja pitää itsesi kunnossa ja nopeana ja tosiaan pyörämerkki on nyt vaihtunut Hondaa, että ajettiin se alkukausi Helsingin Superi ja kevät siinä Suomessa ja Euroopassa ajettiin Kotarilla ja iso kiitos Sihvosen Jarolla ja KTM Nordicille, että mä sain hyvän pyörän millä treenata ja oli tosi hauskaa eikä jäänyt siitä kiinni. Ja mun sopimus Kotarin kanssa loppus nyt kun toi Elsinoren kisa saatiin ajettua ja niin pelkästään hyvät fiilikset siitä, mutta nyt ajetaan Hondalla ihan senkin takia, että meillä on perheyrityksessä Honda-edustus ja mulla on hyvät suhteet ja välit säilynyt tonne Hondan maahantuojaan aina. Ja nyt on sitten 4-puolikas Honda ja ajetaan sen kanssa Lappeenrannan SM ja sitten Tampereen Supercrossin nyt ainakin. Et katsotaan sitten, jos jotain muuta ilmaantuu, mutta ne nyt ainakin näillä näkymin. No kyllähän kaudesta jäi totta kai ennen kaikkea ihan kilpailukokemusta jäi käteen ja kuitenkin maailman kovimmassa sarjassa ajettiin kilpaa maailman kovimpia jätkiä vastaan, niin kyllä se kasvattaa itseluottamusta ja ihan varmasti on helpompi taas mennä puomille joka kisan jälkeen muutenkin, että kyllä se aina rutiini helpottaa ja totta kai ihan eläminen itsessään kasvattaa, kun sä asut tuolla kaukaan kotoot ja puhut vieraita kieliä ja noin päin pois, niin kyllähän se ihan kaiken kaikkiaan ihmisenä toivottavasti ainakin kasvattaa. Tavoitteet on totta kai päästä takaisin jenkkeihin ensi kaudeksi, että kyllä se sinne on mieli ja sinne on tavoitteet, mutta ajetaan nyt Suomessa loppukausi ja katsotaan mitä saadaan kasaan, että jos ei sinne jenkkeihin ensi kaudeksi päästä, niin sit se on harmi juttu, mutta toivotaan, että joskus tulevaisuudessa kuitenkin. Iso kiitos Kimille ja Ahelman Oy:lle. Ilman sitä tää ei olisi ollut mitenkään mahdollinen. Sitten myös kiitos
All-Right, Joko, Black 7 Oy, Jani Mahlamäki, Lead, Shoei, Smith, Kusti Manninen, Lost Reality Clothing, Jaro Sihvonen, KTM Nordic ja valmentaja Mika Saari, koko perhe, tyttöystävä, kaikki ketä vähänkään vaan ollut auttaa, niin iso kiitos.